Tällä videolla puhutaan Glastonin merkintäoikeusannista sekä Bystronic-kauppaan liittyvistä proforma-tiedoista. Viimeksi kun me kuvattiin Glaston videoita, niin näitä proforma-tietoja ei oltu vielä julkaistu, mutta nyt vihdoin keskiviikkona ne julkaistiin. Sen pitämättä puhetta, Erkki, mitä näistä proforma-tiedoista kävi nyt ilmi? Se, mikä siinä oli pikkasen yllättävää, oli, että Bystronicin liikevaihto oli niin pieni tämän IFRS-konversion jälkeen, koska aikaisemmin tuossa keväällä oltiin vielä puhuttu noin 115, jopa 116 miljoonaa euroa liikevaihdosta viime vuonna Bystronicissa, ja nyt se toteutunut olikin sitten 100 miljoonaa. Että siellä on aika iso tämä IFRS-muutos, joka on tietysti johtuu puhtaasti joidenkin projektien jaksotuksesta, että ei sieltä liikevaihtoa mihinkään hävinnyt, mutta ne on vaan siirtynyt sitten tälle vuodelle. Okei. Nyt myös merkintäoikeusantiin liittyen tuli lisää informaatiota. Avaatko vähän tätä hinnoittelua ja sitä, että onko siellä jotain, mihin sijoittajan kannattaisi erityisesti kiinnittää huomiota? Hinnoitteluhan sinällään ihan mun mielestä perusteltu, mitä siinä nyt luvuista ilmeni, 89 sentin merkintähinta, joka sitten tarkoitti käytännössä sitä, että tämän merkintäoikeuden arvoksi tuli noin 50-51 senttiä per osake, ja tämä hinta tarkoittaa sitä, että merkintäoikeuksillakin käydään jotenkin järkivillä hinnoilla kauppaa. Mutta muuten niin merkintäoikeus, kun puhutaan merkintäoikeusannista, niin ei sillä merkintähinnalla ole kauheasti väliä. Että kuitenkaan, koska kaikki osakkeenomistajat on siinä samalla viivalla, ja merkintähintaa kertaa osakemäärä on sitten se rahamäärä, mikä sieltä markkinoilta ollaan hakemassa. Tässä tapauksessa 34 miljoonaa euroa. Olet osakkeen suhteen positiivisella puolella. Minkä takia? Mun mielestä tämä kauppa on järkevä, niin kuin tässä on jo aikaisemminkin puhuttu, että nyt Glastonistahan aidosti tulee iso pelori tuolla lasinjalostusmarkkinoilla. Se etenee tässä lasinjalostusketjussa sekä ylävirtaan että alavirtaan, riippuen vähän siitä, puhutaanko rakennuslasista vai ajoneuvolasista. Että Glastonista tällä kaupalla tulee kyllä sellainen, tai tuli sellainen pelori, jota tuolla lasinjalostusmarkkinoilla on kyllä hyvin vaikea ohittaa silloin, kun koneita hankitaan. Tänään julkistettiin ihan pieni hetki sitten antiesite. Mitkä ovat olennaisia pointteja siinä sijoittajan kannalta? En ole itse kyseisen antiesitteeseen ehtinyt vielä tutustua, mutta totta kai paitsi näiden numeroiden lisäksi, niin myöskin se, mitä siinä yleisesti todetaan strategiasta, markkinanäkymistä ja kilpailutilanteesta, niin kyllä nämä kaikki lauseet, mitä siellä esitetään, kannattaa ihan huolella lukea läpi. Kiitos Erkki kommenteista. Ja muistakaa tilata meidän kanava YouTubesta sekä tietenkin seurata Glaston ja Inderes.fi:stä. Oikein hyvää viikonloppua!